Anne iski meille pientä tavoiteasetantaa. Mitäs jos mennään katsomaan, mihin toi menee? Täytyy jotain tehdä tänäänkin. Tapio on lentokoneessa tai perillä jo, en tiedä aikatauluista. Jaha, sit harjoitellaan. Haluaaks vetää raput, yhdet raput vai? Kyllä ainakin yhdet täytyy kokeilla, mutta Rauhallisesti. rauhallisesti. Se menee kuin vuorikauris. Täällä on ollut paljon se minologi. Täällä on vedetty tumppuun. Häntä 10 ja sitten huilaa. Joo. Tuolla on kauheat kellot. Kyllä me tästä pärjätään. Me mennään tonne. Juupa jo. Nyt me ollaan jo näin ylhäällä tässä ja tuossa on toi vanha rautatietunneli. Menee tohon suuntaan. Ja silta menee tohon suuntaan. Ja Anne meinas mennä tohon suuntaan, tonne. Mennä sinne päin. Jatkaa. Ei tajunnut, että me ollaan jo tässä. Tähänhän oli ihan pissat tehty. Joo. Hyvä tehty. Me on siivottu tänään muuten. Ja jos olisi tullut rappusia 2 pykälää, niin sitten oltaisiin tultu tästä. Se on vierasta. Ei tästä enää huipulle pistä sitten noin rappusia. Joo, ja siinä on vielä, voi mennä loivanakin. Oi. Kyllä ei. Auliasta. Matka jatkuu, oskua vähän hirvittää korkean paikan kammoisena. Mutta Siproa kun kattelee kauemmas tonne, pistetään vähän telelisäkettä. En tiedä näkeekö sen vai ei, mutta tuolla on lumihuippuja kaukaisuudessa. Ja tuolta välistä myöskin näkyy. Ehkä. Matka näyttää pidemmältä näin. Mun piti kertoa yksi juttu. Arvaakaan meidän Massimo, kun me oltiin äsken kahvin siellä ja siihen tuli sellainen köyhä setä myymään pieniä sellaisia sytkäreitä ja ei me sit ostettu ja sitten hän vaisusti kysyi jotain Massimolta, niin Massimo kysyi häneltä, että suklaata vai marmelaadia, antoi ilmaiseksi korneton. Hän on kysynyt pappoon Natale. Sitten kun mä menin maksamaan, niin mä vaadin saada maksaa kokonaan sen, mutta he otti puolta. Joo vain. Me jatkamme matkaa. On tää junalla ollut loppuaikana varmaan vähän töyssyneet. On varmaan mietitty, kestääkö tää junaa vai ei. Kun tässä tuntuu siltä, että mahtaako tää kestää muakaan. Joka askeleella tää tuntuu heiluvan nimittäin hieman. Siinä on Angelo Emo. Tuo äskeinen katu oli Sipro. Ja me ollaan siis Pietari kirkkoa kohti menossa, joka näkyy tuolla. Nyt puun takana. No, että on vanhan rautatien valvontarakennuksia jotain. Se on varmaan joku. Ja tässä on jotain sähkömöjuttuja ollut. Tää on varmaan joku sähköjakokeskus.
Tämä on kuitenkin sähköistetty loppuaikoina. Tuossa on varmaan joku radanvartijan talo ollut. Hiukan jo hajonnut tuolla. Juu. Tänne me siinä mennään. Ei mitään voi. Volare. Cantare. Aika sähkönsäästöä. Täällä on niinku joka välissä paikka lampulle niin laitettu vaan sulle joka 6. Ihan hyvin riittää. Riittää. Ei mikään tivoli tarvitse olla. Matka jatkuu. Alkaa loppua meidän tunneliosuus, mutta täytyy kommentoida sen verran, että on tää joku suttuja tehnyt, mutta mennäs just kehua, että ei ole yhtään suttuja tehty, että ei ole täkejä ja muita, eikä ole mainoksia. Mutta kyllä tänne ihan reunaan joku pikku tussin kanssa tullut tuhrimaan. Mutta yllättävän vähän. Ja katso, tästä pääsee auraan. Kerta kaikkiaan. Eikä mitään haisua, missä ollaan. Vasilika, San Petro pääsee tosta. Kai me sinne päästään. Tehdäänkö luisuna? Vai mennä tosta ja tuolta? Se on se sama. En näistä. Olla niin urheilullisia. Onko sun hyvät kengät jalassa? Kyllä, nämä uudet patiinit ihan menee. Hienot. Stazione San Pietro tossa. Et kyllä tää, niinku, tää hulina loppuisi niinku tähän. Joo. Ja me saadaan tuolta varmaan käsiksi se toinen pätkä. Tästä niinku samanlaisesta. Me käytetään sekin. Yes. Me ollaan aika tapauksia. Hirveitä kuntoilijoita. Saavutamme kuntohuipuun. Ja kukka vaan kukkii. Siis joulukuun 4. päivä. Pontificio Collegio Portoghese. Portugalilainen pappiskoulu. Tästä ei ole yksi Kyllä. kappalainen. Kappa, hei. Olemme lähestymässä seuraavaa etappia tuolla nunnahtavassa suunnassa. Niin pitäisi olla seuraava pätkä meidän radan vartta. Ja tässä on no tuosta voi arvata mikä toi on, mutta siinä on Vatikaanin muuria. Ja tää on myös uusi reitti, että tätä ei ole monta vuotta ollut. Voi kukkelin tapainen. No niin. Ja aika kommia ratasydämi, joka päättyy tuohon Pietarin kirkon. Onpa hieno. Siinä olisi Paavin oma rata. Kato, musta kissa istuu siellä. Ja saako liuutettua sivuun sitten rutsis. Näetkö ton kissan? Kissamme. Kissa vieköön. Kyllä, kai me kissa nähdään. Mitä katti? Katti. Katti tuumi, että mitä ihmettä te mulle alatte? Mulla on täällä duuni. Oli hyvä näköinen kissa.
Tässä me jatketaan tonne, minne noin muukki. Ja nyt ei täällä ole sellaista näkösuojaa. Kuusava pääsee kärvistelemään korkeamman kammonsa kanssa sillä niinku tosiaan. Totta tosiaan. Kohta joulu. Tapio kun lähti, niin Anne pisti joululaudut paukkumaan. Siitä sai. Ja imurin kanssa. Kun Tapio kuoli, niin ei imuria vittinyt hirveästi paukuttaa. Tuossa pääsee Pietarin kirkon kylkeen. Ja täältä pääsee rautatieasemalle. Niinpä nätti talo. Niinpä. Aikamoista mäkeä olisi tonne noin kiertämään tuolta kautta meidän suuntaan, mutta me päästiin tuosta mäen läpi, niin päästiin helpolla. Siitä tulee aivastuksia. Kylläpäs tämä nyt homma alkoi aivastuttaa. Mutta tämmöisenä tässä jatkuu. Pakko pysätä tänne sillalle vielä, kun ton nyt luulisi huomaavan kenen tahansa, että tuolla kaukana, niin siellä on lumihuippuiset vuoret. Siellä on lunta niin perhanasti. Aurinko paistaa sinne, sen erottuu tosi hienosti. Ja paikallisunakin saapui sinne satamaan. Asemaan tonne noin. Mut kommentoin sen verran vielä, että Pietarin kirkon topissa on ihmisiä. Tuolla noin ylhäällä aidan takana, verkkoaidan takana kävelee ihmisiä. Sinne on aika kiipeäminen. Tuo kupolia siellä ei saa olla ahtaan paikan kammonen, kun mennään vähän sillä viistosti. Ja pitää jaksaa kävellä rappusia kanssa aika paljon ylös. En ole koskaan käynyt, mutta Joni on käynyt. Ja hetkinen, Leppäseessä ainakin on käynyt. Sen mä tiedän varmaksi. Toinen kysymys on, minkä takia nämä pitää jättää tänne keskelle siltaa? Juventuutem. Ja jos ihmettelee, onko nämä käytössä nämä raiteet, niin eivät ole ruosteesta päätellen. Tuolla menee nykyiset käytössä olevat raiteet. Mitä mietit, Nutroliini? Mä nautiskelen. Tänään on niin kiva ilma. Joo, ei tuule yhtään. Ja katsotaanpas huvikseen lämmöt. Nyt ei ole liian kuiva. Nyt on 13. 13 sanoo tosiaan mittarimme. Ja Anne. Annekin sanoi, tuossa on 15. Kuuttatoista peräti sanoi tuolla rautatien puolella. 15,5. 15,8. 14,7. Jotain semmoista. Sanotaan, että 15. Mielenkiintoinen kiemura muuten. Samoin. Ja näin tää tosiaan niin päätyy tähän St. Petersin rautatieasemalle. Stazione di San Pietrolle siis. Ja takana näkyy toi mäki, niin se on Cianicolo.
Mitäs rouva tuumii? Mennäänkö takaisin Valle Aurelialle junalla vai mennäänkö Trastevereen vai mitä me tehdään? Tässä pääsee pyramidellekin, niin voisit mennä, haluta katsoa sen, niin sen ukrainalaiskaupan. Sekin on totta. Mennään tonne nyt ja istutaan hetkiä miettiä. Joo. Paikallisjuna saapuu. Mä keksisin, että otetaan bussi, kun jos oli 64, tämä mennä terminille. Sitten me mennään seuraamaan Pekingin Ankkaan. Joo, tuli suunnitelma B tai C. Ei mennä junalla ollenkaan. Niin. Mennäänkin vaan bussilla ja ei me tiedetty mihin tää menee, mutta tuossa lukee, että menee terminille. Niin kyllä me se sitten uskota. Niin tyhjä ja ja pulut vartoo siinä meitä ihan selvästi. Joo. Pululoisia. Pulupartio. Vähän isompi karku. Ja siitä. Tässä kun bussi alkaa täyttymään, niin täytyy kommentoida, että tuonne kirkkoon täytyy joku kerta mennä. Vaatii vähän rappusia, mutta se on mun mielestä niin hieno tuo kirkko sisältä, vaikka ulkoa se on tosi vaatimattoman näköinen. Se on tuossa kermakakun vieressä surkeana reppana. Tuo on hieno sisältö. Sympaattisen näköinen jotenkin. Bussi alkaa olla aika täynnä. Tää on vähän tämmöistä. Prossima fermata, Piazza Venezia. Bussilla Turkuun sanoi. Tultiin 64 terminille saakka ja sitten mennään kattoon, kun vaatimaton kiinalaiseni auki. Siellä on jalkakäytävä. Kyllä. Ollaan kiinalaisessa ja Anne sai ankkaloista. Toivottavasti se tykkää. Ja mulle tuli pippurinen rapea nauta. Sitten meillä on riisivä. Meillä on vähän olutta. Meillä on vähän soijakastiketta. Pekingin Ankka-kastike. Mie rupeen syömään. Tultiin kiinalaisesta ulos ja ulkona on vähän ripsinyt, vähän on tumman näköistä taivoa. Ollaan menossa kohti metroa ja Republikaa ja arvuuttelin Annelle, että mitä maksaa, niin hän sanoi sitä mieltä, että 45 €. Ja mä sanoin, että 36. Ja lopputulema oli 34,50. Ja ihan hyvä ruokailu mun mielestä. Juu. Ei se nyt meidän kiinalaisen verosta, mutta mahtaako semmoista ikinä enää saadakaan. Niin kuin se lopetti toimintansa. Mutta Ihan positiivinen. Ihan positiivinen. Mitenkään. Kyllä. Me ollaan tässä vähän niinku, ei mennyt varsinaisesti olla illan suussa, mutta ollaan vähän hämärässä, kun kerran sataa. 3:30, ei se nyt kauhean kaukanakaan ole. Tonne kirkkoon haluaisi kyllä mennä sisälle, kun tietäisi miten sinne pääsee. nyt mennään metroon. Joo.
Tuo Republikan suihkukaivo on kyllä ihan hieno. Varmaan on paljon hienompi vielä kuin se olisi iltavalossa, sanovat useat. Kyllä ei tullut kuvattua, mutta kävin tuossa pikaisesti kaupassa hakemassa vähän kissaruokaa. Pari pussia latsia, joka kylläkin on täällä nimellä Felix. No joka tapauksessa lats on Italiassa paljon kalliimpaa kuin Suomessa. Kissaruot on tyyriitä täällä. Juu, ja sen verran kommentoin, että oli komea täyskuu Rooman taivaalla, mutta ei tullut kuvattua sitä. Niin. Eikä tullut mitään muutakaan tehtyä. Mun piti käydä vähän hakemassa margariiniakin, mutta oli niin perhanasti porukkaa toisessa kaupassa. Ei sinne sitten viittinyt mennä. Niin. Ei viittinyt mennä. Mitäs mä nyt tekisin? Kello on jo 8:30 illalla. Mä voisin juoda yhden oluen ja mennä vaikka sitten nukkumaan. Kunhan toi tiskikone olisi pörissy. Ei ihan vielä. Selvä. Ei ole piipannut. Hyvä. Täällä on tästä hiljaisella. Ladataan taas akkuja yötä varten. Niin. Mä luen kirjaa. Joo, lue vaan. Minkä mä sille vaan. Niin. Mä olin vessassa ja Anne istui tossa. Ja Annikki istui tossa. Niin tämä taulu putosi tuolta seinältä, tuosta koukusta. Koukku katki ja taulu alas. Se on nyt tossa. Isäntäväki on tulossa huomenna, niin emme sillä asialla mitään tehdä. Toivottavasti ne uskoo, että me ei olla tiputettu sitä. Me ei nimittäin olla tiputettu sitä. Ei me oltaisi kyetty. Niin. Tuli vähän pluukattua Harjan kanssa mutta lattioita tänään. Ja tuli aika paljon kissankarvaa. Myönnetään. Joo. Tämmöinen ilta.